Terve vaan kaikki Tinkerkanavan katsojat. Se olisi taas aika SM-rallin rallivlogille. Kouvolassa ajettava SM-OK-autoralli ohjelmassa. Lähdetään nyt ihan ensimmäisenä JP:n kanssa katsomaan, mitä tuo rallinuotitus oikein on meidän aktiivikatsojien toimesta. Eli tässä alkuu vähän nuotitusta. Katsotaan, kuinka me JP:n kanssa suoriudutaan sieltä ja sitten perään itse rallia. Ari Koponen, täällä on kartanlukijoiden palaveri menossa. Mitä tässä on palaveera? Ei tässä mitään ihmeitä. Nautiskellaan säästä ja puhutaan skeidaat. Miltä se vaikutti eilen nuotituksessa kartturin silmään tää Kouvolan SM-rallin reitti? Onhan tää ihan erilainen verrattuna viime vuoteen, että vähän kuin olisi Pohjanmaalla. Että pitkiä suoria ja risteys ja taas pitkä suora. Ja ei ole nyppiä ja ylityksiä läheskään niin paljon kuin viime vuonna. Mutta onko tämä sitten kuljettajalle nautinto ajaa? No onhan tämä ihan tota mukava. Vauhtia ainakin, jos ei muuta. No kyllähän se olisi kiva olla siellä ratin takana, mutta nyt ollaan katsojan roolissa ja kannustetaan muita kilpakumppaneita ja kavereita, että hienosti pojat tyrkkää. Sardinia MM-ralli lähdetään seuraavaksi ajaan niin 7. kesäkuuta ja sitten sen jälkeen Jyväskylässä niin pääsee ekan kisan Suomessa ajaa tänä vuonna. Niin. Kävittekö te nyt jo viime vuonna nuotittamassa Sardinia? Ei olla käyty Sardiniassa nuotittamassa koskaan, että sinänsä niin täysin uusi kisa, mutta me tykätään uusista haasteista.
Ei, mutta mä toivon, että tsempit kuule loppukaudella. Kiitos. Joo, näköjään vahingossa on tullut Subaru-vanteet mukaan ja meiltä loppuu renkaat. Nyt se koetaan vingulla jyrsiä vannetta, että saadaan menee se tonne. Onneksi tätä ohjelmaa ei riitä. Toinen etupyörä tuntuu jo mahtuu. No joo, se meni nyt sinne onneksi. Lindroos, onnittelut SM3-luokan voitosta. Se on ihan näin mä sama, mikä auto sulla on alla, niin aina tulee tuota menestystä. No niinhän se näkyy olevan, että ei hyvin meni, vaikka ei päästy kuin 40 kilsaa kesällä ajaa uudella autolla. Mutta kyllä mä tiesin jo testin jälkeen, se kävi niin hyvin käteen, että kyllä mä ajattelin, että kyllä mä aika lähellä kärkikahin on oltava sillä. Niin. Molemmat kaksi viimeiset tuli ihan kohtuullisen hyvin, kun pohja-aika ja toinen sija, niin kyllä. Eli taisi olla niin kuin täysin onnistunut päivä tänään, vai löytyykö vielä parannettavaa? Löytyyhän sitä totta kai parannettavaa, kun pojat pääsi paljon kovempaakin kuin me, mutta kyllä siinä oli vähän omia mokia ja sitten vähän laskennallisia virheitä, kun laskettiin bensamäärä väärin ja kaikkea sellaista, mutta ihan hyvää oppia tuli. Täytyy kyllä antaa iso hatun noista nuoren miehen asenteella, että aina löytyy parannettavaa, vaikka nyt kolmossia tässä porukassa on kyllä mun mielestä hemmetin hieno suoritus. No on se kyllä, on tää ihan kova porukka. Kyllä mä oon ihan tyytyväinen. Hei, onnittelut. Kiitos. Ja sitten ruiskuttelemaan ja paljon aplodeja kärki kolmikolle. Ja aplodeja koko kolmikolle. Kolle ja sitten ruiskuttelemaan. Ei muuta kuin kuohujuoman ruiskottelu. Paljon onnea. Kiitos. Hyvä Marko! Marko! Ainahan ne väliset Näihin kuviin, näihin tunnelmiin päättää Tinke lähetyksen täältä Kouvolan SM-rallista. Jatketaan rallivlogien parissa sitten tässä muutama viikon kuluttua.